Anna kunnon nakkikeskiheitot. Just noin jalasta kiinni ja siitä nouse. Pidä vaan pystyssä. Ja ylös. Se oli urheisin taisteltu. Jatkuu. Mene lähelle sen miekan kanssa, että vaan ei se miekalla vaan nyrkillä päällä. 15 sekuntia hetket. Jaksaa. Hold. Oho, aivan hengossa liikkuu miekka. Jatkuu. Hyvä. Etureiteen malli. Just hyvä. Aika.